Timo Ahopelto, mitä meidän suomalaisten pitäisi ajatella teknojäteistä? No, mun mielestä Suomen kaltaisen pienen maan ja pienen kansakunnan pitäisi ajatella positiivisesti, että millä tavalla voidaan hyötyä niistä. Ja mun mielestä siinä on niin kuin muutama hyötymisnäkökulma. Ja ensimmäinen niistä on se, että meidän pitäisi oikeasti miettiä, että miten me saadaan näiden firmojen tuotekehitystä Suomeen ja vaikuttamaan tähän osaamisen syntyyn sekä niin kuin määrälliseen että laadulliseen, mitä meillä on Suomessa. Ja toinen, mitä meidän pitäisi miettiä, niin on tietysti se, että millä tavalla me voidaan olla niin kuin paikka firmoille, jotka hyödyntää näitä globaaleja alustoja, startupeille, olemassa oleville firmoille, että meillä olisi riittävä osaamispotentiaali tässä maassa varmistettu tällaiseen toimintaan. Miksi Suomi ja Eurooppa eivät sitten ole kehityksen aallonharjalla? No, mun mielestä kilpailu on vain yksinkertaisesti niin paljon kovempaa muualla. Eli nyt jos puhutaan siitä, että minkä takia Euroopassa ei ole syntynyt yhtään merkittävää tästä alustatalouden firmaa, niin se vain johtuu siitä, että Piilaaksossa on tällainen niin kuin kombinaatio niin kuin osaavaa työvoimaa, riittävän oikeanlaista kulttuuria ja sitten rahoitusta sille, joka vaan synnyttää niin kuin tällaisen ilmiön, josta syntyy tämän kaltaisia firmoja, mitä nämä teknojätitkin on. Ja sitten taas Kiina toimii pikkasen eri pelisäännöillä, jossa on tietty niin kuin kaiken datan täydellinen integraatio, valtava kotimarkkina niin kuin USA:ssakin ja sitten valtava tavalla investointi ja osaamiskeskittymä näillä aloilla, jotka niin kuin softateollisuudessa määrittää meidän tulevaisuutta. Et Euroopan pitää niin kuin varmistaa se, että meillä on riittävästi resursseja, joista sitten syntyy niitä hyviä firmoja, ikään kuin ei nyt automaattisesti, mutta ne resurssit ja se ilmapiiri ja rahoitus on edellytys niiden firmojen syntymiselle ja menestymiselle.